on Mikko Suominen ja me ollaan tällä hetkellä Ursan laitepäivillä huhtikuussa 2013. Tämän videon tarkoituksena on haastatella eri ihmisiä, harrastajia, jotka täällä on, ja mitä tähtiharrastus niille merkitsee, mistä asioista ne on kiinnostuneita. Ja tämän videon välityksellä me toivotaan, että Ursan jäsenet, joita on yli 17 000, innostuisi ja uskaltaisi tulla mukaan näihin Ursan tapahtumiin. Täällä on sekä aloittelijoita että kauemmin harrastaneita, ehkä nyt enemmän niitä kauemmin harrastaneita, mutta tänne on kaikki Ursan jäsenet, jotka on kiinnostuneita, tervetulleita. Mä oon Vesa Kankare ja oon harrastanut tähtikuvausta 12 vuotta. Ja nyt sitten viimeisten vuosien aikana ollut myös mukana tässä Artjärvi Aktiivit-ryhmässä, joka ylläpitää ja huolehtii tämän havaintokeskuksen toiminnasta. Ja me ollaan täällä tehty muun muassa tietoliikenneratkaisuja ja viimeisenä projektina meillä tässä on nyt sitten tuon kakkostornin sijoitetun Alluna-teleskoopin käyttöön ottaminen. Ja siitä tulee aika upea havaintolaite suomalaisille tähtiharrastajille. Mulle toi tähtikuvaus on vienyt silleen mukana, että on aina tykännyt kyvällä syvän taivaan kohteita. Se on ehkä se haastavin kuvauskohde tuolla taivaalla ja vähän tekniikan ihmisenä, niin se haaste on tuonut sitten sellaisen lisän tuohon harrastukseen, että sinne ei ikinä ole valmis ja aina voi jostain kohtaa parantaa ja saa paljon säätää teknisten laitteiden kanssa. Ja se, samalla sitten olla tähti taivaan alla ja tehdä sitten visuaalisia havaintoja. Ja ehkä se juju siinä on se, että kuinka pienenä sitä tuntee itsensä olevansa tässä maailmankaikkeudessa. Mä oon Lauri Kangas ja oon harrastanut tähtitiedettä jo muutamankin vuotta ja sotkeutunut tähtikuvaukseen aika paljon. Ja siihen liittyen sitten täällä Artjärvellä puuhannut tällaista projektia, jossa tuon maaston oikeassa reunassa ollaan pystytetty tällainen koko taivaan kamera, jonka on sitten tarkoitus kuvata taivasta jatkuvasti. Ja josta voi sitten katsella, että millainen sää on tällä hetkellä, onko tulossa pilviä. Ja erityisesti niitä, jos taivaalla sattuu jotain muuttuvia ilmiöitä, niin kuin tähdenlentoja ja muuta revontulia ja tällaista, mitkä pitää saada automaattisesti nauhoitettua talteen. Eli tässä on näitä uusimpia kuvia tästä OSKY-kamerasta. Tässä on etäyhteys tuonne koneeseen, joka tuota kameraa pyörittää. Ja tässä näkyy sitten tämänhetkinen kuva, jossa aurinko on laskemassa tuonne itähorisonttiin. Nyt kun tämä on just äsken saatu pystyyn, niin tässä on nämä kuvat, mitä asennuksen ajaltaan on tästä saatu. Eli tämän näköistä timelapsen animaatiota siitä saa ja tässä se nousee pystyyn. Ja tässä on nyt sitten tämän hetken uusimmat kuvat. Olen tähtiharrastaja Toni Veikkolainen Järvenpäästä ja yksi minulle hyvin tärkeä asia on syvän taivaan kohteiden havaitseminen ja myös kuvaaminen. Voin tässä esitellä muutaman esimerkin kuvista, joita otin tällä kameralla tähtikalliolla viime yönä. Täällä havaitsemisessa erityisen hyvä asia on kirkas valosaasteeton taivas, joka tekee mahdolliseksi ottaa kuvia, joita en kotipihalta ikinä pystyisi ottamaan. Tässä esittelen muutamia viime yönä ottamiani tähtikuvia. Tässä Andromedan galaksi M31 näkyy vasemmalla ja kauan odotettu paljon silminkin näkynyt Pan-STARRS-komeetta on oikealla. Tämä tässä on yksittäinen suoraan kamerasta otettu kuva ja tässä on sitten rajattu ja käsitelty versio, jossa erityisen hyvin näkyy
komeetan pyrstön viuhkamainen rakenne ja kaasu- ja pölypyrstö näkyvät selvästi eri suunnissa. Andromedan galaksi seurana ovat myös kaksi pienempää ja himmeämpää galaksia. Mun nimi on Mikko Suominen, mä oon tamperelainen tähtiharrastaja, alkujaan kotoisin Vaasasta ja nyt tällä kertaa käymässä täällä Ursan tähtikallion havaintokeskuksessa. Mua kiinnostaa tähtitieteessä eniten avaruustekniikkaan liittyvät asiat. Satelliitit, niiden havaitseminen, millä tavalla niitä näkee taivaalta, sen lisäksi tietokoneohjelmat, jotka liittyy tähtitieteeseen ja avaruustekniikkaan. Ja kirjoittelen myös välillä tähän Ursan tähdet ja avaruuslehteen. Kosmologia on aina mun mielestä tuntunut semmoiselta osalta tähtitiedettä, mistä ei oikein pysty sanomaan juuta eikä jaata ja vaan heiluttelemaan käsiään, mutta sen sijaan luotainlennot, joilla tutkitaan muita planeettoja meidän aurinkokunnassa, niin ne on mielenkiintoisia seurata, miten ne saadaan toimimaan laitteet oikealla tavalla, jotta ne todella toimii sen jälkeen jopa vuosikymmeniä, kun ne ollaan laukastu matkaan ja niiden suunnittelu. Ehkä jos jonakin päivänä pääsi sittenkin suunnittelemaan tai rakentamaan jotakin, joka lähetetään avaruuteen, niin se olisi tosi hienoa. Petri Kehusmaa Hyvinkäältä, tähtiharrastusta vuodesta 1977, eli koulun penkillä alkoi kiinnostus tähän aiheeseen ja heti siitä välittömästi Lahden Ursaan liittymään ja planeettoja havaitsemaan kaukoputkella ja siitä sitten syttyi kipinä ja se kipinä on sitten kantanut tänne asti, että paljon on matkan varrella ehtinyt olla erilaisia hankkeita ja projekteja, että vasta sitten tässä 2000-luvulla tuli rakennettu oma tähtitorni, kun tuli muutettua oma kotitaloa ja oli tilaa sitten semmoinen rakentaa. Eli tällä hetkellä Hyvinkäällä tähtitorni takapihalla kaukoputken ja tähtikameran kerran. Ja sieltä on sitten yritetty näpsiä mahdollisimman paljon nättejä tähtikuvia ja tehty sitten vähän tiedettäkin. Ja tällä hetkellä voisi sanoa, että tähtiharrastus on vähän karannut lapasesta siinä mielessä, että on ruvennut harrastamaan vähän enemmän tätä tiedeaspektia, eli siitä on tullut vakavampaa omalta kohdalta ja on liittynyt tämmöiseen kansainväliseen exoplaneettaryhmään, jossa saa vähän tutkia ja tarkkailla noita exoplaneettoja, etsiä uusia exoplaneettoja, tutkia mitä näitä nykyisistä löydetyistä exoplaneetoista voidaan vielä saada irti ja havaita uusia asioita. Ja senpä takia käytän tämmöistä etäoperoitavaa kaukoputkea tuolla New Mexicossa, eli voin ihan kotona istua tietokoneen ääressä ja sieltä operoida sitä kaukoputkea. Kuulostaa hurjalta, mutta tänä päivänä kaikki on mahdollista tämän hienon tietotekniikan ansiosta. Jatkossa tulee varmaan painopiste siirtymään tämmöiseen tiedetyön tekemiseen ja sitten silloin tällöin näpsitään nättejä kuvia ja ihaillaan tähtitaivasta ihan paljankin silmin. Että hieno harrastus ja vie paljon aikaa, mutta antaa paljon. No niin, olen Kari Laihia ja pitkän linnan tähtiharrastaja ja harrastanut noin pikkupojasta lähtien ja nyt olen innostunut kehittelemään tämmöisiä pilvivideojärjestelmiä, jotka perustuu niin sanottuun timelapse-kuvaukseen, eli jaksottaiseen kuvaukseen. Niitä otetaan, kuvia otetaan noin puolen minuutin välein jatkuvasti, jopa vuosia yhtä kyytiä. Pilvivöistä näkee sään kehittymistä, samoin näistä kuvista, vuodenaikojen vaihteluita, erilaisia luonnonilmiöitä, haloja, revontulia, lintuja, hyönteisiä, yleensä kaikkea mahdollista, mitä kuva-alalla tapahtuu.
kuvia tulee kaiken kaikkiaan vuorokaudessa 2880 kappaletta ja kuvaus tapahtuu puolen minuutin välein. Kuvien koko, mitkä digikamerasta tulee, niin ovat noin 0,5 megaa ja vuorokaudessa tulee noin 1,5 gigatavua dataa. Niistä tehdään sitten video ja sitä pakataan eri tarkoituksiin ja erilaisilla kuvasuhteilla. Ja sitten niistä tutkitaan erilaisia luonnonilmiöitä ja pyritään selvittämään maisemassa tapahtuvia asioita, säätilaa ynnä muita. Näissä minun kameroissa ne on myös kaikissa omat sääasemat, jotka taltioidaan, että tietoja siis taltioidaan kuviin sellaisena, että tässä järjestelmässä on yksi kuva, yksi täydellinen havainto. Terve. Mä olen Yrjö Pullinen Hollolasta, tähtitieteen harrastaja. Mulla on mukanani tällainen pieni kaukoputki, jonka voi ottaa reissuun mukaan silloin kun sen haluaa. Ja tällä voi sitten ottaa tuolin matkaansa ja istahtaa ja ryhtyä tarkastelemaan tähtitaivasta. Tämä on tällainen pieni Newton-mallinen kaukoputki, jota on helppo pitää sylissä. Tässä on noin 18-kertainen suurennus. Tämä vastaa suurin piirtein tuommoista isoa prismakiikaria, mutta tällä on paljon helpompi katsoa tuonne taivaalle, kun ei tarvi niskaa taivuttaa taivaalle päin, vaan katsotaan tästä mukavasti alaspäin. Ahaa, tuolla on jotain mielenkiintoista. Tällä voi haravoida taivasta ja sieltä löytää yllättävän paljon mielenkiintoista nähtävää. Minun nimi on Rauno Päivinen, olen imatralainen tähtiharrastaja. Aloittanut tähtiharrastuksen 80-luvun alussa. Tällä hetkellä kaikkein suuri mielenkiinto kohdistuu auringon havaitsemiseen ja auringon pilkkujen ja protuberanssien kuvaamiseen. Tässä onkin kaksi erilaista aurinkoputkea. Tällä pystyy toisella kuvaamaan normaalivalossa ja tässä saadaan auringon protuberanssit ja pinnan yksityiskohdat näkyviin. Kotona minulla on myös takapihalla pieni tähtitorni ja siellä 14-tuumainen Celestron Mitkassegrain teleskooppi, jolla kuvailen sitten Deep Sky-kohteita. Lisäksi olen ollut mukana Etelä-Karjalan Novan toiminnassa, yhdistystoiminnassa ja tähtitiede on oikeastaan ollut tuosta nuoruusvuosista koko tämän taivalluksen ajan mukana. Ja tulee varmaan jatkumaan elämän loppuun asti. Mikä auringossa on kaikista mielenkiintoisinta? Aurinko on dynaaminen kappale ja nyt kun ollaan lähellä tätä auringon pilkkumaksimia, niin näkymä on joka päivä erilainen. Tulee uusia auringonpilkkuja, auringonpilkut kehittyy. Ja erityisesti H-alfassa tapahtuu paljon hyvin nopeitakin muutoksia. Flarepurkauksia. Hyvin voimakkaita väkivaltaisia purkauksia, jos vapautuu energiaa enemmän kuin maapallon atomipommeissa yhteensä yhdessä pienessä purkauksessa. Ja näiden päivittäin tapahtuvien muutosten seuraaminen on erittäin mielenkiintoista. Joo, olen Martti Muinonen Lappeenrannasta ja olen ajautunut tähän tähtiharrastukseen jo 60-luvulla koulupoikana lukiossa. Tuona aikanaan tuo tähtiharrastus oli vielä vähän harvempien harrastus ja meitä taisi Ursaan kuulua näiden vanhojen konkareiden kanssa muutama sata harrastajaa. Ja itse aloitin harrastuksen laiterakentelulla aika voimakkaasti. Tuona aikana ei ollut mahdollista saada kaukoputkia ja itse silloin niitä rakennettiin pääsääntöisesti. Kun kaukoputkia rakennettiin, niin tietysti siitä syntyi myöskin sitten harrastus ja niihin laitteisiin kiintyy ja sillä tiellä tässä nyt ollaan. Ja
olen ollut tässä Ursan havaintoporukassa jo koko elämäni melkein. Harrastuksessa tietysti kiehtoo erittäin paljon se, että kun saa laitteita ja niitä pääsee ensimmäisen kerran katsomaan, niin se on todella hieno tunne, kun omatekoisella laitteella ensimmäisen kerran satumuksen renkaat pystyy näkemään. Tulee semmoinen tunne, että on omilla käsillä tehnyt jotain ja tuo harrastuskin sitten tuntuu syvemmälle ja aina innostavammalta. Nykyisin on hyvin mahdollista harrastaa tähtitiedettä monella tasolla eikä välttämättä tarvita mitään laitteita. Mutta tässä porukassa, missä itse toimin, niin tämä laiterakentelu on ollut hyvin, hyvin keskeinen tekijä. Ja tällä tiellä olemme pysyneet ja sen puitteissa myöskin mennään ilmeisesti ihan tuonne eläkevuosiin saakka. Haaveena on tietysti sitten joskus oma tähtitorni.